Pääset kertomaan näin aluksi, että kuka olet? Mä olen Anna Merimaa, 23-vuotias opiskelija Turusta. Minkälaisia paheita sulla on? Paheet on varmasti irtokarkit ja jäätelö. Ja sit mä oon myös tosi tarkka. Mä tykkään siivota ja mä tykkään, että asiat on järjestyksessä. Jos sun pitäisi kertoa joku yllättävä asia, semmoinen kääkpaljastus susta, niin mikä se olisi? No varmaan yksi paljastava tai tämmöinen yllätys olisi varmaan se, että mä oon kiivennyt vuorelle 5000 metriin. Niin se oli kyllä hieno reissu. Ja missä tää oli? Perussa. Miten sä päädyit sellaiseen? Mä olin mun kaverin kanssa siellä, me tehtiin semmoinen retki sinne Rainbow Mountainille ja se oli jännää, kun siellä on niin vähän sitä happea siellä ilmassa, niin kyllä se tuntui kropassa ja oli rankkaa. Oliko vaikeaa hengittää? Oli joo, sit kun oli ihan siellä ylhäällä asti. Mitäs toi suhdestatuspuoli? Ootko sinkku vai varattu? Sinkku. Ootko ollut kauan sinkku? Oon ollut sinkku varmaan reilu pari vuotta. Jos sä pitäis kertoa, että kuka julkismies on sun makuun, niin kuka olisi? No jos pitää sanoa julkismies, niin ulkomainen varmaan Matthew McConaughey. Suomalaisista varmaan Teemu Selänne tai Heikki Paasonen. Ja Heikki Paasonen on siitä hyvä, että koska se hän eilen ilmoitti, että eroaa niin, tai on eronnut niin, se on aika ajankohtainenkin. No niin, no, mutta sehän on sitten hyvä. Hänelläkin oli mallityttöystävä tämä entinen, niin okay, säkin oot tehnyt, mallintyötä kuitenkin maailmalla. Niin. Kyllä. Kerros ihan tähän loppuun siis siitä, että kun sä oot asunut ulkomailla ja sä oot voittanut kilpailun, kerro siitä. Joo, mä olin 19-vuotiaana kilpailussa nimeltä Miss Model of the World ja voitin sen silloin ja se oli tuolla Kiinan Shenzhenissä aikoinaan ja se oli hieno kokemus. Sitten siitä poiki työreissu ja olin siellä vuoden töissä sen jälkeen edustus- ja mallin tehtävissä. Minkälaista työtä se oli? Se oli sen organisaation promoamista ja heidän erinäköisissä tapahtumissa edustamista ja mallin töitä. Mitä se Kiinan kulttuuri ja kieli ja koko se paletti, niin miltä se tuntui? No olihan se kulttuurisokki. Että mä en ollut ikinä asunut aikaisemmin yksin ulkomailla missään, en ollut matkustanut ikinä yksin, että perheen kanssa oltiin matkustettu, mutta se oli ihan ensimmäinen reissu, kun lähdin ihan yksin ulkomaille. Ja no totta kai siihen meni hetki tottua, mutta sitten kun sä olet ollut siellä hetken ja sä opit miten asiat siellä toimii, ja meilläkin oli totta kai tuki- ja yhteyshenkilöt siellä, niin kyllä se sitten lähti rullaamaan siitä. Ja olihan se aika luksusta, mitä sä elit siellä. Joo, meillä oli omat autokuljettajat ja kokit, ja me asuttiin siellä semmoisessa ihanassa kerrostalossa, mistä oli sit huikeat maisemat sinne kaupunkiin. Et aika harva 19-vuotias voi sanoa, että mulla on ollut oma autonkuljettaja ja kokki siis. No joo, se oli kyllä hieno kokemus ja se kuului siihen työhön ja totta kai kun sielläkin meitä sitten haluttiin suojella ja pitää turvassa, että kaduillakin kun käveltiin, niin joku saattoi tulla koskettamaan, me oltiin niin, mulla oli siellä pari kaveria mukana ja mullakin on pitkät vaaleet hiukset, niin se saattoi olla jopa välillä vähän ahdistavaa, että joku saattoi tulla ottaa kädestä kiinni tai koskettelemaan mun hiuksia siellä, että meillä oli aina joku, ketä oli sitten meidän kanssa kävelemässä siellä, jos lähdettiin vaikka kaupungille tai jotain. Tarkoittaisi tuo siis turvamiestä? Joo, tai työntekijä, tai tulkki, tai joku näistä autokuskeista, että oli ainakin joku sitten organisaation työntekijä siellä. Kävikö tuommoisia välikohtauksia siitä koskaan? Kävi, siis kyllä ihan ihmiset tuli ottamaan mun hiuksista kiinni, ja kauheasti otettiin kaikkia salakuvia, ja en tiedä kuinka monen perhepotratissa mahdan olla, ja oli se jopa välillä vähän ahdistavaa, että totta kai oli kiva ottaa ihmisten kanssa kuvia, mutta sitten kun niitä otettiin koko ajan, ja siellä ei ollut oikein semmoista niin kun suomalaiset on sellaisia, että tarvitaan se oma tila tähän, niin Kiinassa varsinkin kun me erotuttiin siellä sitten pitkinä ja vaaleina joukosta, niin ne jotenkin hullaantui ihan siitä ja saattoi tulla ihan tähän iholle ja kosketteli ja näin, niin se oli erilaista. Oliko se semmoista hellää koskettelua vai oliko se esimerkiksi hiuksen kohdalla, oliko se repimistä vai minkä tyyppistä se oli? No mä en ihan tarkalleen muista, mutta kyllä siitä tuli vähän semmoinen ahdistava olo, että silloin kun mä sen kilpailun voitin, niin mä muistan sen, että kun mut kruunattiin, niin se kilpailun yleisö niin rynni sinne lavalle ottamaan kuvia ja turvamiehet vei mut sitten pois sinne lavan taakse, että kyllä se oli tosi erilaista. Miten siellä Kiinassa huomasiko sen sitten sen voitto, että sä olit voittanut kilpailun?
Näkyykö se siinä arjessa? Kyllä. Se oli niin, että se jäi vähän sinne Kiinan sisälle, että Kiinan media oli todella isossa osassa siellä, mutta se ei ehkä ihan tänne länsimaihin sitten ajautunut, että hän halusi niin kuin pitää sen tosi sillai siellä itsellään, mutta siellä se oli ihan valtava spektaakkeli ja siellä oli tosi iso katsomo ja oikein niin kuin ihan hulppeet kaikki kamerat ja kaikki, että kyllä se oli tosi hieno kokemus. Huomasiko sä siinä arjessa, kun sä olit voittanut sen kilpailun sen jälkeen, että tunnistiko ihmiset tai oliko lehtihaastatteluita, oliko semmoista, että... Oli kyllä joo, että sielläkin on niin paljon niitä ihmisiä, niin ehkä eniten sen huomasi siitä, varsinkin kun käveli kaduilla, niin ihmiset pysähtyi ja jäi katsomaan ja näin. Ja sitten tietenkin kaikissa tuommoisissa tapahtumissa, niin porukat halusi tulla ottamaan kuvia, aina kun vaikka oltiin tehty joku muotinäytös tai joku tällainen, niin kauheasti haluttiin kuvia ottaa, mikä oli ihan kiva. Mitä sä luulet vielä tänä päivänä, kun sä meetkin, jos sä menisit Kiinaan nyt, niin tunnistaisiko siellä ihmiset? Voi hyvin olla. Nyt ei sielläkin niin paljon sitä porukkaa. Ja mä olin siellä Etelä-Kiinassa, ihan Hongkongin lähellä Shenzhenissä, Kyllä ainakin siellä vieläkin se kilpailu on ja joka vuosi sinne joku lähtee, niin varmasti jos olisi tämän organisaation kanssa siellä tekemisissä, niin ihmiset varmasti kyllä tunnistaisi. Kiitos sulle paljon tästä. Kiitos.